tämä on Studio Streetin vieraissa podcast ja äänessä Marko Koivuporras. Tällä kertaa meillä on haastatteluvuorossa Marko Rantanen. Marko asustelee tällä hetkellä tuolla Tanskan puolella, mutta duunailee Suomessa aika paljonkin tuollaista muotia, mainoskuvaa. Käydään vähän kuuntelemassa Markon mielipiteitä tämän päivän kuvaamisesta. Marko Rantanen, tervetuloa Studio Streetin vieraissa podcastiin. Kiitos, kiitos. Mikäs mies tämä Marko Rantanen on? Annakko sellaisen lyhyen esittelyn tässä vaiheessa? Mitä tuohon nyt sanoo? Ihmisiä, valo ja video kuvaava tällä hetkellä Tanskassa asuva. Ei siinä varmaan, se on tiivistetysti noin. Joo, muotikuvaa ilmeisesti pääasiassa teet kuitenkin. Ihmisiä, en mä niinku oikein ota sitä niinku muotikuvaa ja hattua, vaikka sitä aina välillä mulle yritetään sovittaa. Että kyllä mä aina niinku lähtökohtaisesti kuvaan ihmisiä ja mä en lue itseäni muotikuvaajaksi, vaikka mä muotia on tehnyt. Että kyllä mä niinku silkin ja puuvillan erotan toisistaan, mutta en mä mitenkään puhdasverinen niinku muotikuvaaja. Että kyllä mä enemmän niinku itseni jotenkin valokuvaajaksi lasken, että mä teen valokuvia, koska mä tykkään siitä, että enkä mä sille niin kuin erikoistunut niin vahvasti mihinkään genreen, että se menee kuitenkin niin kuin potretti, muoti, mainos ja niissä on aina se ihminen pääosassa, että ihmiskuvaaja tai valokuvaaja vaan yleisesti. Joo, että ilman sen kummempia luokitteluja sitten. Joo, no en mä oikein tiedä, mihin lokeroon sitä itsensä haluaisi, että jos johonkin pitää laittaa, niin ehkä ennemmin sitten potretti, lokeroon tai muuta, että, mutta se on vähän hankala aina. Kyllä. Mikä sun tausta ennen kuvaamista on sitten? Vai onko tämä niinku valokuvaus ollut se haaveammatti aina vai mitenkä oot tähän bisnekseen sitten joutunut? No se kävi oikeastaan ihan vahingossa, että mä oon itse lukenut teknillisiä aineita, niin kuin tietotekniikkaa ja talotekniikkaa, ja useampaa kertaa yrittänyt lukea itseään insinööriksi, mutta yksi kaveri rahapulassaan myi mulle puolikuntoisen Zenit-merkkisen järjestelmän kameran, ja mä kuvasin sillä yhden rullan mustavalkofilkkaa ja jäin koukkuun, ja sitten siihen meni oikeastaan niin kuin kaikki aika ja rahat, ja että se vaan niin kuin räjähti jotenkin. Että se oli tavallaan se asia, mitä oli etsinyt koko ajan. Että jäsi, että jotain on, mikä itseä kiinnostaa, mutta sitten ei oikein tiennyt, mitä etsiä, mikä se voisi olla. Niin se oli sitten toi valokuvaus, mikä räjäytti sitten se tajunnan silloin. Ja se on tullut niin kuin aika myöhäisellä iällä, että onko mä ollut 25 vai mitä mä oon ollut. Tavallaan kun mä ekan kerran koskenut kameraan. Että sitä aikaisemmin ehkä jollain pokkarilla maksimissa yhden rullaan kuvannut, mutta ei ollut mitään kosketuspintaa kuvaukseen aikaisemmin, eikä oikein mikään muuka tai taideaineisiä tai muu. Joo, että vähän niin kuin vahingossa löytyi sitten tämä oikea ala kuitenkin. Joo, kyllä. Joo, onko se sitten kouluttautunut sen jälkeen, kun sä oot sitten ruvennut aktiivisesti kuvaamaan, niin onko se kouluttautunut jotenkin vai onko menty ihan oman oppimisen kautta? No, aluksi kantapään kautta ja kirjaston kautta. Sitten kylällä sattui siihen aikaan olemaan hyvä valokuvaliike, ihan kivijalkaliike, mistä tosi paljon neuvoa ja apua. Sitten mä menin tuonne ylioppilaskameroille, niin siellä oli sama henkistä porukkaa ja sieltä sai paljon jeesiä. Ja niin kuin, sitten oikeastaan mä opiskelin silloin vielä noita insinööritieteitä, mutta sitten mä hain siinä assistentiksi. Mä kävin kaikki oikeastaan Helsingin valokuvaajat läpi, enkä päässyt kellekään. Ja puoli vuotta myöhemmin tein sitten saman uuden rundin, niin silloin pääsin yhdelle assistentiksi ja siitä se sitten niin kuin pääsi suoraan oikeastaan sisälle tuohon alaan. Ja mä oon hakenut Lahteen kaksi kertaa. Ekalla kerralla ne hukkas mun pääsykokeet tai esivalintakokeet ja ne tuli mulle 3 vuotta myöhemmin postissa takaisin. Se oli tosi mystinen. Ja sitten toisena vuonna kun mä hain, niin mä olin lähdössä näihin ennakkotehtäviin tai mikä tämä pääsykokeisiin, mutta sitten mä eteisessä päätin sitä, että en mä niin kun, et siinä kohdassa sitä olevallaan se tavallaan oli niin pitkälle jo tuossa assarihommissa ja kuvaamisessa, niin tuli sellainen fiilis sitten siinä eteisessä, että tavallaan että nyt se on ehkä vähän myöhäistä lähteä sinne kouluun tietyllä tavalla, että kun oli aika selkeä, että haluaa tehdä niin kun mainoskuvaa siinä kohdassa ja
oli ne kontaktit ja niin kuin, että halusi vaan päästä tekemään sitä valokuvaa, että se palo oli niin suuri, että ajattelin, että tavallaan vie joltain turhaa ehkä sitten se opiskelupaikan sieltä, koska se koulu todennäköisesti jäisi kesken. Aivan. Joo, että sitten työn kautta oppimista enemmän sitten. Joo, ja siis mä tein kuitenkin niin kuin, loppujen lopuksi periaatteessa melkein 4 vuotta assistentin hommiin ja teki niin kuin, oikeastaan kaikki kovat kotimaiset silloin läpi ja tai keneltä halusi oppia ja ulkomaisia, että silloin Helsingissä oli vielä yksi iso vuokrastudio, missä kävi kanssa ulkomaisia kuvaajia, niin että sai niin kuin ihan superlaajan opin, että se oli hyvä. Ja tietysti niin kuin koulusta olisi saanut myös paljon, mutta niin kuin, se oli mulle sitten vähän myöhäistä, että mä menin ehkä vähän väärässä järjestyksessä ja sitten varsinkin kun olin lukenut monta vuotta niin kuin erilaisia aineita kouluissa, niin se jotenkin tuntui siinä kohdassa, että se koulu ei ole sopiva ja toi niin kuin assarihomma oli mulle siihen kohtaan tosi täydellinen. Joo, kyllähän tuo kuulostaa siltä, että siinä niin kuin pääsee tosiaan aika laajalta kantilta näkemään sitä kuvaustouhua sitten muilta ammattilaisilta. Joo, kyllä. Jees. Onko sulla muuten innoittajia tässä valokuvamaailmassa tai taidepuolelta yleensä sitten, että mitä tulee seurattua ja näin niin kuin aktiivisemmin? No mulla on ehkä mennyt se just enemmän tuonne niin kuin maalausten puolelle viime aikoina enemmän, että valokuva on ahminut tässä jo pidemmän aikaa, niin siihen on tullut ehkä tietyllä tavalla niin kuin vähän kyllästyttyä. Ja maalauksissa ehkä kiehtoo tavallaan se niiden, tai jos katsotaan valokuvaa, niin se on yleensä aina tapahtunut se tilanne. Että vaikka kuinka se taas manipuloitu ja muuta, mutta jotenkin se tilanne on oikeasti tapahtunut. Ja maalaukset pystyy olla ihan täysin niin kuin mielikuvituksen tuotetta. Ja niin se ei tarvitse olla tavallaan oikeita perspektiivejä, että siinä sallitaan paljon enemmän vapauksia, ja ne vapaudet jotenkin viehättää, että niin kuin valokuvauksessa on paljon enemmän niin kuin fysiikan lain ja kaiken muiden niin kuin sääntöjen alasta. Että, mutta niin kuin, valokuvauksessa totta kai seuraa paljon, ja niin kuin mitään sellaista tiettyä yhtä kuvaajaa ei ole, ketä niin kuin seuraa, että jokaisella on oma juttunsa, että niin kuin, jos vaikka jossain studiokuvaajista miettii, niin joku David Sims on mun mielestä todella hyvä siinä, mitä hän tekee. No, jos miettii jotain dokkaripuolta, niin mä oon aina tykännyt Elliot Ervitin kuvista, niin se on se tietty huumori. Sitten taas joku Bruce Gildenin raakuus on hienoa. Sitten niin kuin Anni Leibovitz oli tosi makea siihen asti, kunnes se niin kuin alkoi jättää liikaa valintoja niin kuin jälkityöhön. Että tavallaan se on uskomattoman monipuolinen kuvaaja, ja kun katsoo sen niin kuin kaikki niitä alkuajan dokkarikuvia ja muita, niin sillä on ihan superhyvä vainu ja tosi monipuolinen, tosi hyvä ihmisten kanssa. Ja sitten tietysti joku Sally Mann on myös todella hieno tavalla, mitä se silloin niin kuin kuvasi niiden skidien kanssa siellä rantsilla, niin se on ihan käsittämätöntä tavaraa. Ja sitten taas niin kuin jostain noista vanhoista, niin joku Guy Bourdin, eli suomalaistaan Guy Bourdin, niin se on ehkä sellainen, mikä on ollut aina oikeastaan, minkä tekemisiä on tykännyt tosi paljon, kaikki värien käyttö ja miten se sommittelee ja miten se rakentaa. Ja periaatteessa joku Miles Aldridge on kopioinut taas sen duunit aika vahvasti niin kuin tähän päivään, mutta niinhän se menee. Mutta kirjo on tosi laaja. Aivan. Jotta ei yhtä yksittäistä, että poimitaan vähän kaikilta sitten niitä ideoita ja vaikutteita sieltä. Joo, ja sehän menee niin kuin ihan vaikka luontokuvan puolelle tai ihan mihin vaan taidekuvaan, joku Boo Moon vaikka taidekuvan puolella niin kuin sellainen, ketä fanittaa tietyiltä osin, mutta ei ole ketään sellaista niin kuin jumalahahmoa. Kyllä, kyllä. Mites nyt, sä et nyt halunnut itseäs luokitella muotikuvaajaksi, mutta sä kumminkin aika paljon kuvaat sitä, niin kuinka paljon näissä pääsee nyt kuvaa ja sitten toteuttamaan omia ideoitaan, tai pääsee vaikuttaa siihen lopputulokseen, vai onko se sitten mainostoimisto tai työn tilaaja, kuka sitten päättää, että mitä sieltä sitten pitäisi saada pihalle? Mun mielestä David Bailey joskus haastattelussa sanoi just, että sen ajan niin kun alemman luokan pojalle niin muotikuvaus oli ainoa tapa jollain tapaa tehdä taidetta ja saada jopa rahaa siitä, niin sekin riippuu taas muotikuvauksessa, että kuka se asiakas on. Et Suomessa tuo muotikuvaus on ollut vähän heikkoiskengissä, koska nuo kaikki lehdet on mennyt tosi katalogimaisiksi, mutta sieltä on tullut sitten muutama niin kuin indie-lehti ja sitten tietysti kaikki nuo niin kuin netti
nettilehdet ja muut niin tarjoaa myös vaihtoehdon, että pystyy tekemään vähän erilaisempaa tavaraa. Et kaikkihan on niin kun aina tosi laidasta laitaan ja tietysti kuvaaja voi aina ehdottaa jotain omia ideoitaan tai muuta, mutta ei tossakaan mitään sellaista niin kun sääntöä. Että joskus sanotaan, että tai kysytään, että mitä sun mielestä kanssista tehdään, ja joskus tulee taas joku 100-sivuinen PDF, mitä siinä kuvassa pitää olla. Että se on kaikkea siltä väliltä, että ei ole mitään sellaista. Kyllä. Joo, mitäs että Suomessa vähän heikoissa kantimissa, sä asut nyt itse Tanskassa, niin onko tämä joku ratkaisu sitten tähän, että on päässyt isompiin asiakkaisiin tai parempiin keikkoihin, vai mitenkä olet Tanskaan päätynyt sitten? Päädyttiin oikeastaan vaimon työn kautta tänne, ja sitten halusin vähän itsekin vaihtelua ja katsoa maailmaa vähän toiselta kulmalta, niin sillä tänne lähdettiin, ja on ollut hyvä valinta, että viihdytään hyvin täällä. Joo, kumminkin aika paljon sitten Suomessakin reissaa kuvaamassa. Joo, että mulla oli vähän sellainen, tuli sellainen fiilis, että se on ihan kiva hetki pitää tavallaan ne työt vähän erossakin, että Tanskassa on koti ja Suomessa käy tekee työt, niin saa vähän siihen valokuvaamiseen kanssa etäisyyttä, ettei ole koko ajan niin sen kanssa naimisissa sitten kuitenkaan. Niin, että sulla on niinku pääosin sitten työt on sitten täällä Suomen puolella. Joo, on. Ja se vie aina aikaa niin kuin uudelle markkinalle, että sieltä joutuu aika niin kuin pohjalta tai alusta lähteä. Että niin. Ja se tavallaan, niin kuin vaikka jos miettii jotain suomalaista mainoskuvaa, niin se ei välttämättä sitten ole sen näköistä kuvaa, mitä ehkä Tanskassa halutaan tai muuta. Että niissä on maiden välillä aika isoja erojakin. Että. Kyllä. Joo, mitäs sitten sä teit aika ison tällaisen editoriaalin Image-lehdelle ja kuvasit sen Polaroidilla, että miksi helvetis filmille, että eikö nyt joku Instagramin filteri voisi heittää siihen kuvan päälle sitten? Mistä tällainen ratkaisu? Siinä on oikeastaan useampi syy. Yksi oli ihan se, että koska silloin kun Polaroidiin vielä tehtiin ison kokoon, niin mä kuvasin sille jonkun verran, mä tykkäsin siitä tosi paljon. Et se oli ihan tällainen niin kuin nostalgia kaipuu osittain. Sitten jos miettii, että me tehtiin muistaakseni 14 kuvaa siinä yhteensä, mä en nyt ole ihan varma, onko se oikea määrä, mutta jos tehtäisiin 14 kuvaa digitaalisesti, niitä ruutuja tulisi noin yhdestä vaatteesta noin 50-150 ehkä noin. Ja sitten kun sä lähdet miettimään sitä määrää, kun sä lähdet seuraavana päivänä kahlaa sitä ja tekee valintoja siitä, niin sulhan menee siihen niin kuin useampi tunti. Niin kuin voi mennä, jos on niin kuin huono päivä ja ahistaa, niin sulhan saattaa mennä about koko päivä siihen kuvien valkkaamiseen, kun sä rupeat lyömään niitä rinnakkain ja vertailee, että mikä voi olla hyvä. Ja sitten sen jälkeen sun pitää lähteä vielä keksiä niihin sävyt. Ja se on ehkä sitten taas niin kuin taas puolikas päivä tai kokonainen päivä, niin sen sijaan taas, kun yrittäjänä laskee itselleen tuntipalkkaa, niin se, että kun kuvaa Polaroidille, saa ne suoraan hyllyyn sinne studiolle, porukka näkee koko ajan, mitä tehdään, mitä tapahtuu, ja ne pystyy valkkaamaan ne lopulliset kuvat, ja siinä sitten tarinaa pystyy rakentamaan eteenpäin. Ja totta kai pystyisi tekemään tulosteet digikuvista, että päästäisiin niinku samaan, mutta niinku, tuossa tulee kuitenkin kuva suoraan, sävyt suoraan, sille ei tarvitse juuri tehdä mitään käsittelyssä. Sitten tietysti niin kun kuva on eri tavalla kolmiulotteinen tai siinä on erilainen perspektiivi, kun käytetään isompaa formaattia, että sulla on isompi ikkuna, mistä katsot sit kaunista maisemaa. Sitten siinä oli myös ihan semmoinen markkinoinnillinen ajatus, että kun kuitenkin suuri osa jengistä kuvaa digikuvaa, niin sitten kun joku tekee tollasen, niin periaatteessa siitäkin tulee sellainen pieni niin kuin numero. Ja kun tuolla on paljon blogeja ja muita, mitkä haluaa kirjoittaa artikkeleita asioista, niin tollaistahan niitä, mitkä niitä kiinnostaa. Ja tossahan kävi niin, että sitten Impossible itse teki niin kuin oman nettilehteensä tuosta artikkelin. Että se mä sain niin kuin sitä kautta sitten taas ekstra huomio omalle duunille. Ja sitten tietysti noissa on aina se, että monta kertaa, jos muu kuvausryhmä, vaikka stylisti tai meikkari, ei tässä tapauksessa, mutta välillä aina sieltä rupeaa tulemaan niitä, että ne laiskistuu ja sitten rupeaa tulemaan sitä kommenttia, että korjaa toiset vaikka Photoshopissa, niin tavallaan kun kuvaa filkalle, niin sitten noita ei tule, koska sit se on niin kuin joku polaroidikin, niin se on siinä. Niin, ja sitten sekin, että kyllähän niitäkin pystyy sitten niin kuin jälkityössä käsittelemään muuta, mutta kun ennen on pystytty tekemään kuvat niin kuin filmille ja niitä ei ole käsitelty, niin mä en tiedä minkä takia tänä päivänä sitten kaikki aina pitäisi jotenkin niin kuin vähentää ja kääntää niin mahdottomasti koneella. Niin ehkä siinä on se, että siihen
varsinaiseen ennakkosuunnitteluun ja tällaiseen ei nykyään sitten keskitytä niin paljon, kun se on niin kuin kaikki on mahdollista fotarilla sitten sen jälkeen, että päästetään kuvia menemään ja katsotaan mitä tulee ja fotarilla loput, että tämähän on aika monella tuntuu oleva systeemi, vähän itselläkin tätä vikaa kyllä paljonkin. Joo, no sillä mä oon oikeastaan alkanut kuvaa, mä oon aina kuvannut koko ajan filmillä, mutta nyt mä oon ruvennut käyttää sitä ehkä entistä enemmän, että tavallaan ei tule itse laiskaksi, että pysyy sellainen tietty vire. Ja sitten kanssa se, että jos tietää, että minkälaiseen lopputulokseen haluaa, niin pystyy jo sillä filmivalinnalla, linssivalinnalla, sillä miten kehittää filmin, niin pääsee tosi nopeasti suoraan hyvään lopputulokseen ilman, että sun tarvii lähteä sitten istua päiväksi koneen ääreen, niin kuin säätää ja keksii niitä sävyjä. Kyllä, niin sä et ilmeisesti ylipäätään hirveästi käsittele kuvia, että sä yrität saada sen kamerassa aika lailla valmiiksi. Joo, kyllä se on niin kuin, että koska se on joten, mä en sit koneellistumisesta niin välitä, että sitä on tullut tehtyä aika paljon. Ja sitten jos niitä valintoja jättää hirveästi sinne, niin sitten alkaa kuviin tulee kaiken maailman niin perspektiivivirheet, kun siellä ruvetaan yhdistelemään niitä ja muuta. Ja siellä tulee jotain kummallisia terävyysalueen asioita ja muuta, niin se on jotenkin, kun sen pystyy tekemään, useimmiten pystyy. Et tietysti jos sinne pitää saada joku lohikäärme taustalle, niin ne on vähän kortilla, mutta sekin riippuu ihan siitä duunista, mitä tehdään. Aivan. Mites sitten, kun on justiin tällainen, että se vaatii sen sitä suunnittelua. Miten sä valmistaudut tällaiseen kuvaukseen? Että jos lähdetään siitä, että sä filmille sen kuvaat ja pitäisi se lopputulos saada sitten kutakuinkin pakettiin yhdellä laukaisulla, niin miten tällaiseen lähdetään valmistautumaan? No, mä yleensä kasan jonkin sortin niin kuin moodboardin, eli kasan A4:lle vaikka jonkun 10-20 kuvaa, vaan ihan jotenkin sellaiseksi niin kuin mielen tueksi, että en mä sitä siellä kuvauksissa kattele, mutta se on vaan sellainen ennakkotyö, minkä sinne tekee. Ja sitten mä kirjoitan jonkin sortin tarinan ihan niin kuin kynällä muistivihkoon, että periaatteessa jotain avainsanoja, mitä mä siltä haluan, siltä asialta. Tai sitten kirjoittaa siihen pienen tarinan, että mikä tämä niin kuin, mikä tausta tässä jutussa on, että miksi tämä tehdään. Et siihen vaikka joku yksinkertainen rakkaus tarina tai mikä siinä ikinä voikaan olla taustalla. En mä muuten niin kun, kaiva Pinterestistä mitään kuvia hirveästi. Tai, et mun mielestä on vaarallista ruveta liikaa, kun jotenkin ottaa esimerkkikuvia, koska sitten niihin jumiin ja sit se, siihen ei välttämättä tuota sitä omaa mukaan. Sitten se menee niin kun muiden kuvien kopioimiseksi. Aivan, kyllä. Mites muuten treenaat ja kehität itseäsi kuvaajana? Sulla oli blogissa pitkä juttu tuosta Helsingin kaupungin orkesterin kuvauksista, miten sä oot siihen valmistautunut. Ja siinähän oli tällaisella pitkällä valotusajalla juttuja. Niin onko sulla haeksä näihin omiin kuvauksiin sitten jotain uusia juttuja aina vai sitten teetkö sitten omaa projektia, että millä sitten kehittää omaa ammattitaitoonsa? No, yksi on toi filmille kuvaaminen, niin se, että mä vapaalla, niin kuin jos mä koireenkin kanssa lähden ulos, niin mä kuvaan aina siellä jotain filmille, ja en ole niin jotenkin välttämättä tarkka, että miten ne valottaa, tai miten ne niin kuin rajaa, tai mihin ne skarppaa. Että sieltä hakee vähän sellaista vahinkoa, vähän sellaista vihjettä, että mitä se voisi olla. Ja sitten ne monta kertaa ohjaa johonkin suuntaan, että mä teen suurimman osan duunista edelleen digitaalisesti, että mä en mitenkään sitä niin kuin dissaa tai vähättele, mutta se on monta kertaa menee liian kontrolloiduksi, että sieltä ei tule niitä vihjeitä, ja sitten kun on yksityisyrittäjä ja tekee aika paljon duunia yksin, niin tarvii jonkun keskustelukumppanin, niin filmi on mulle se keskustelukumppani. Mutta sitten tietysti koittaa jotain, noita workshoppeja on käynyt esimerkiksi Magnum järjesti Lontoossa yhteensä 8 päivän workshopin. Se oli niin kuin 4 eri viikonloppuna, lauantai, sunnuntai, niin semmoisen mä kävin. Ja mä oon muutenkin ulkomailla yrittänyt käydä workshopeissa, että niistä saa hyvää perspektiiviä omaan tekemiseen ja sitten näkee, miten muut puhuu kuvista ja miten muut tekee kuvia. Ja, että ne on ihan superantoisia. Kyllä. Mites sulla, onko sulla mitään omia projekteja muuten sitten, että onko tämä filmikuvaaminen se rentoutumiskeino, että onko sitten jotakin isompia visioita sitten jonkun projektikuvauksen kautta? Ja onko mitään niin kuin
Jotain kilpailukuvia sulla on ollut näistä tietysti duunijutuista, mutta haeksä sitten niin kuin muuten omilla projekteilla tämmöisiä? No mä oon nyt tässä tämän Tanskas-oloajan niin kuvannut yhtä projektia, mistä olisi tarkoitus tulla jossain kohdassa näyttelykirja, mutta se tulee kestää vielä pidempään. Sitten mulla on yksi kans sellainen still life-projekti, mitä mä tuossa oon niin kuin kehitellyt, mikä pitäisi kohta kuvata. Siitä kanssa pitäisi saada sitten varmaan näyttelyaikaa, että se menee sitten ihan puhtaasti niin kuin tosi erilaiseksi, mitä yleensä tekee. Ja se on jännä nähdä, mitä ihmiset reagoi siihen. Sitten yhdessä kohdassa mun piti tehdä yhdestä valokuvaajasta dokkarifilmi, mutta se sitten kaatu. Kuvausta edeltävänä päivänä hän sanoi, että ei hän jaksakaan lähteä tähän. Se oli vähän harmi, mutta se olisi ollut ihan mielenkiintoinen pidempi projekti. Joo, ja nyt mä oon menossa opiskelemaan wetplateä, että saisi senkin haltuun. Niin se on myös yksi sellainen, minkä toivotaan jotenkin virkistävää omaa tekemistä, ja sitä pystyisi myös ehkä tarjoamaan sitten jollekin asiakkaille jopa. Joo, se on ihan mielenkiintoinen tekniikka siellä Tampereellahan. Nyt oli nämä eräänlaiset filmimessut tässä joku aika sitten, ja siellä yksi kuvaaja näitä teki, ja se on tosi mielenkiintoinen systeemi, vaikka meikäläinenkin tullut jonkun verran filmiä harrastettua, niin tämä oli ihan uusi juttu. Toki tiennyt näistä, mutta ei ole koskaan nähnyt, kuinka se livenä tehdään ja ollut tämmöisessä kuvassa. Niin. Joo, ja siellä Tampereellahan mulla oli kans itse asiassa näyttely kans yhdestä omasta projektista, missä mä olin yhdistänyt kaksi asiaa, niin sehän oli kans sellainen, mikä oli tehty itselle, mutta nyt vasta julkaistiin, että siinä meni aika kauan, että sen sai taas ulos. Et se on vähän aina huono noissa, että itse ei meinaa saada työnnettyä mihinkään sitten ulos. Niin, että on enemmän tällaisia pöytälaatikkoprojekteja sitten. Joo, kun sen on aina niin kuin nostaa itselleen sen rima jotenkin niin korkeaksi, että sitten ei uskalla sitten jotenkin julkaista niitä. Että sitten sen pitäisi aina olla jotenkin niin huikeeta, että sitten ne jää pöytälaatikkoon. Että se on vähän jotenkin aina, pitäisi olla joku ulkopuolinen potkimas perseelle. Että kyllä. Joo, niin se on tietysti itsekritiikki vähän. Toisaalta se on ehkä hyväkin, tuntuu, että tämän päivän nettifoorumeita katsoo, niin se itsekritiikki puuttuu aika monelta niin kuin ihan täysin. Että tietysti hyvä, että jonkun verran, mutta liiallisuus siinäkin voi olla sitten haitaksi, että niitä ei sitten saa koskaan pihalle niitä projekteja. Joo, ja se jotenkin on ehkä kans itselle tuossa niin kuin siinä filmikuvaamisessa, että sitten kuvaa joutuu miettimään vähän pidempää, että se ei ole just sellainen, että, niin kuin, että vedetään sitä sneak peekkiä heti tuonne foorumille ja niin kuin käsittelemään tuota kuvaa, missä on kuitenkin kuvaajan nimi alla jo, ja sitten jos asiakas näkee, tai potentiaalinen asiakas näkee ja näkee vaan niin kuin sen kuvan irrotettuna siitä asiayhteydestä, niin ei se sille kuvaajalle hyvää tee. Että se on jännä, miten toi niin kuin kiire, että minkä takia ihmisten pitää julkaista niin paljon niin nopeasti kuvia, että miksei ne menisi vaan niin kuin julkaisisi hyvää matskua, että miksi pitää kaikki julkaista, mä en sitä ymmärrä. Kyllä. Onko sulla, no mitä sulla on, olisi vinkkiä nyt valokuvauksen harrastajalle, tai miksei nyt ihan semmoisella, joka tekee päivä työkseen sitä, niin mitkä olisi sun teesit sitten kuvaamiseen ja kuvajulkaisuun? No noin ulkomaiset workshopit on mun mielestä tosi hyviä, että jos on hyvälaatuinen workshop, niin niihin kannattaa kyllä lähteä, koska tuntuu, että toi Suomi, kene ainakin noilla valokuvausfoorumeilla on tosi jotenkin, miten sen sanoisi, kapea katseista ja pitää mennä se niin kuin tietyn genren mukaan ja tiettyä sellaista normitusta, ja sitten tuolla on kuitenkin, tai jos miettii no, kaikki kiinnostavia kuvaajia, mistä itse pitää, niin mistä kukaan ei varmaan mene se histogrammin mukaan, tai että ne kyllä kaikki poikkeaa siitä massasta, että miksi sit pitää mennä niin kuin aina niin vahvasti massan mukaan. Ja sitten jotenkin se, että jotenkin sellainen, että uskaltaisi heittäytyä ja tekisi niitä kuvia itselleen eikä jollekin niin kuin foorumille. Et se pitäisi, joten meillä jokaisella on se oma musta sielu, missä on se rautalanka ympärillä ja pari rautanaulaa pystyssä, missä on kaikki teiniään traumat ja muut, niin siitä se pitäisi ammentaa ja tehdä niitä kuvia ja unohtaa, mitä muut miettii, koska sit jos tekee vaan muille kuvia, niin ei niistä niin kuin koskaan tule sitten mitään. Et tavallaan, että ei niistä tule niin kiinnostavia kuvia kuin voisi tulla, jos niitä tekisi vain itselleen. Aivan. Tätä se on oma pimeä sielu näkyviin, niin sitten saa. Joo, tai valosa sielu, tai mikä se kelläkin on, mutta niin kuin se, että vaikka niin kuin netissä pystyy hyvin kommunikoimaan, mutta tuommoinen niin kuin, no vaikka esimerkiksi fotografiskassa on, onko ne kerran vuodessa vai kaksi kertaa vuodessa aina tällaiset niin kuin, valokuvaviikot,
niin siellä on esimerkiksi, pystyy niin kuin varaamaan pientä korvausta vastaan niin kuin portfolio reviewn jonkun henkilön kanssa. Esimerkiksi tollainenkin keskustelutilaisuus voi avaa ihmisille tosi paljon silmiä. Et, niin kuin se on pieni hinta, minkä se, onko se joku 30€ per tyyppi, sitten sä saatko 3 varttia siltä aikaa. Ja ne on sitten niin kuin tosi arvostettuja, että ne ei ole mitään niin kuin Marko Rantasia, vaan on oikeasti alalla menestyviä ihmisiä. Mutta niin kuin, että tuommoinen niin kuin kuvista puhuminen, niin se olisi tosi tärkeää ja kasvatusta, eikä vaan niin kuin netissä. Ja se myös monta kertaa mun mielestä, että jos kuvat tulee paperille, niin silloin joutuu miettimään enemmän niin kuin kuvan rajausta ja oikeasti sitä kuvan sisältöä. Et kun netissäkin katsoo, kun ihmiset laittaa sinne, niin periaatteessa niitä ei ole välttämättä rajattu ollenkaan. Et niitä ei ole tavallaan niin kuin viimeistelty. Et se kuitenkin se niin kuin rajaus on se lopullinen viimeistely ja lopullinen sinetti sille kuvalle. Ja se tietysti se vielä, että jos ne laittaa paperille, että mitä paperia se on. Et kaikki toi, niin sitten joutuu miettimään paljon pidemmälle sitä kuvan tekemistä, kun tökkäsee vaan sen Facebookiin. Aivan. Ja tietysti sitten tuntuu, että se palaute, mitä netistä saa, niin se on niin kuin joko, että se on ihan kiva tai sitten se on tosi, tosi ihana. Ja äitihän tykkää aina kaikista kuvista, oli se sitten minkälainen tahansa. Että olisiko täälläkin sitten tuota tarvetta tuommoiselle oikeasti niin kuin ammattilaisen tekemälle arviolle ja tuollaiselle portfoliopäiville? Joo, on. Ja niitä on ollut, onko se Fotoduu vai mikä täällä on. Mä en muista nyt, kuka noita on järjestänyt, mutta niitä on muutama. Onko se Musta Taide vai en muista, mutta niitä on ollut muutama. Mutta ihmiset ei jotenkin niihin hirveän ahnaasti ole kai mennyt, että ei oikein uskalla. Ja sitten se, mikä noissa on kanssa hyvä, tavallaan, että kun koostetaan joku portfolio, että onko se sitten digitaalinen tai onko se niin kuin printillä, niin sun pitää miettiä isompaa kokonaisuutta. Että monta kertaa niin kuin netissä jengi pukkaa yhtä kuvaa ja periaatteessa tänä päivänä kuka vaan pystyy tekemään yhden niin kuin hienon kuvan. Että sitten jos mietitään vaikka jotain muotikuvaa, niin sun pitää pystyä tekemään niin kuin vähintään se 6 kuvaa, mutta yleensä se on 8 kuvaa tai sitten 10 kuvaa. Että pitää pystyä tekemään isoja kokonaisuuksia. Ja ne tavallaan niin kuin isot kokonaisuudet, isot tarinat tulee olemaan niin kuin entistä vahvemmin se, millä valokuva tänä päivänä pystyy myymään. Että se ei ole sitten sen asiakkaan niin kuin siskonpoika, millä on järkkäri, mikä pystyy tekemään sen yhden kuvan, vaan että valokuvaan pitää pystyä toimittamaan. Tämä on niin kuin kokonaisuus, ja siinä pitää olla vielä joku ekstra, mikä nostaa sen vähän yläpuolelle. Kaikki toi. Niin, että alettaisiin vähän miettiä sitten niin kuin tämmöisiä sarjoja enemmän, että olisi niin kuin se tietty sarjamaisuus niissä kuvissa, että ei ne ole vain yksittäisiä ruutuja, vaan nimenomaan sitten kuvat toimii myös keskenään ja kertoo jonkun tarinan sitten sitä kautta. Joo, kyllä. Et sillä just niin kuin tuossa mä ostin, mikäköhän se kundin nimi oli, se on Marrau Ballard, taas suomalaisittain näin, niin mä ostin sen tekemän kirjan. Kirja kertoo syväjäädytetyistä ihmisistä tai heidän lemmikeistään. Ja se on tehnyt 10 vuotta sitten kirjaa, ja se on ihan älyttömän, niin kun, tietysti se on venynyt noin pitkäksi, niin se on ihan älyttömän ehjä kokonaisuus, ihan tajuttoman siisti. Yksi hienoimpia kirjoja, mitä mä oon pitkään aikaan nähnyt, ja se on niin kun kuvattu myös isolla formaatilla, niin se antaa myös sellaisen pienen niin kuin erikoisen twistin siihen, että se ei ole se niin kuin digijärkkäri. Niin se on vaan jotenkin älyttömän hieno kirja. Ja jotenkin tuollainen, niin kuin itselläkin on just yksi pidempi projekti, minkä toivottavasti päätyy jossain kohdassa kirjaksi, niin tuommoinen on jotenkin itselle kiinnostavaa ja tosi kehittävää, että huomaa koko ajan, niin kuin oppii tosi paljon, kun tuollaista ei ole aikaisemmin tehnyt. Aivan. Joo, kyllähän se tuntuu, että tänä päivänä netissä on kuva on digitaalisessa muodossa niin älyttömästi, niin sitten kun se on hienosti painettu pienolla paperilla ihan fyysinen kuva, niin se on ihan erilainen fiilis katsoakin sitä kuvaa, kuin sitten katsoa sitä tietokoneen ruudulta. Joo, ja eikö senkään tarvitse aina olla niin hienosti painettu, että niin kuin, sehän voi olla vaikka jollain niin kuin huonolla niin kuin laser mustavalkoisella printerillä tehty, mutta sillä tulee tietty luukki. Ja sitten se muuttuu jotenkin fyysiseksi ja todeksi se kuva. Se on periaatteessa mitä vaan taas kuka haluaa sanoa. Että valokuva on mun mielestä siitä hienoa, että siinä ei ole mitään oikeaa ja väärää. Että jokainen tekee sen mukaan periaatteessa millä välineellä tahansa pystyy kuvaamaan. Ja periaatteessa mille tahansa pinnalle pystyy tekemään kuvan. Ja oikeaa ja väärää ei ole. Ja se monelta aina unohtuu. Ja tulee se kauhean normitus, että tämä on väärin, ei noin saa tehdä.
niin se on musta älytöntä. Niin se ehkä on sitten toisaalta nämä nettifoorumit justiin vähän tasapäistää sitä touhua sitten, että tiettyä porukkaa uppoo tietty kuva ja ne on aina äänessä sitten nämä tietyt tyypit, mitkä on kommentoimassa ja se vähän muotoutuu sitten niiden mielipiteen mukaan sitten, että mitä sinne uskaltaa laittaa edes. Sä kulje kameran kanssa kuitenkin kaiken aikaa, mutta mitä sä teet silloin, kun sä et kuvaa? Onko mitään muuta harrastusta vai onko valokuva? että silloin, kun ei ole kamera kädessä, niin silloin ollaan nukkumassa. Joo, no, silloinkin on kamera kädessä, mutta en mä hirveästi kyllä. Että kyllä se kamera seuraa melkein aina arjessa, oikeastaan kaikkialle. Kyllä on aina melkein joku kamera mukana. En mä tiedä, mikä siinä on, mutta se vaan jotenkin, se vaan kuuluu, että on alaston olo, että helpompi lähteä vaikka ilman vaatteet tuonne ulos kuin ilman kameraa. Että. Aivan. Hyvä, eiköhän meillä ole tähän sitten hyvä päättää tämä haastattelu, mutta ketä suomalaista kuvaajaa sä haluaisit kuulla tässä sarjassa? Sä sanoit tuossa, että tässä nyt enemmän kuin tuo vanhempi polvi on niin hyvin dokumentoitu, mutta kyllä mulla sieltä kiinnostaisi toi Arno Rafael Minkkinen olisi mun mielestä hieno jotenkin, koska mä oon tosi vähän hänestä kuullut, niin kuin, että hänestä on mun mielestä tosi vähän materiaalia. Ja se on mun mielestä jotenkin ehkä tämän päivän niin kuin kuvaajille olisi äärimmäisen tervettä kuulla ajatuksia, koska siinä mennään niin jotenkin pelkistettyyn kuvaan, että siinä on niin kuin mies ja kamera ja eikä muut, ja omia kuvia tehdään, niin se on jotenkin niin yksinkertaista, niin yksinkertaisin elementeillä saadaan tosi hienoja kuvia, niin se olisi ehkä jotenkin tämän päivän kuvaajille hyvä muistutus siitä, että ei aina tarvitse sitä niin kuin älytöntä photoshoppausta ja veivaamista, ja ei tarvitse lähteä jonnekin niin kuin Amerikkaa kuvaa kanjoniin, että kyllä niitä niin kuin hienoja kuvia saa siihen omalla takapihallakin. Kyllä. Katsotaan, jos saadaan Minkkinen joskus haastatteluun. Niin sä lupasit mulle jo, että se tulee. Mä tiedän, selvä. Missä asut. Pidetään tästä kiinni sitten. No niin, hyvä. Kyllä, hyvä. Kiitoksia sulle tästä haastattelusta ja katsotaan, laitetaan Minkkinen hakuun sitten. Kiitos. No niin, siinä oli Markon mielipiteitä valokuvaamisesta. Voisikohan tuo nyt kiteyttää sitten siihen, että kuvataan vähemmän ja harkitummin ja haetaan sitä mielipidettä sitten muualtakin kuin sieltä nettifoorumeilta, ehkä tämmöisestä portfoliopäivästä tai muusta vastaavasta hommasta. Ja jonkun verran on tuommoisiin ulkolaisiin workshoppeihin itsekin tullut osallistuttua. Ne on kyllä todella mielenkiintoisia, kun saa perspektiiviä vähän tuolta isommasta maailmasta ja erilaisista duuneista, erilaisista ympyröistä, että voin kyllä suositella itsekin osallistumista näihin. Tässä tällä erää tämä podcast. Kuulemiin taas seuraavalla kerralla. Moi!